No niin, nytpä sitä ollaan samassa paikassa, missä dronea lennätin viime perjantai, kun mikä päivä se oli. On heti sen näköinen helvetin suri. Semmonen keli, että ei kannata paljon dronea lennätellä. Piti varroin tämä viimeinen pätkä aijattu aukea yli tänne, kun ei nähnyt missä tie kulkee. Juoksutti niin tuosta vallien yli. Semmonen on tänne ja 3 astetta on lämmintä. Tästä tämä minkä lämpöstä tämä on tämä. Lihapullat ja pottumuusin osti. Ole tarkka, ota pirkka. Lihapyörköitä ja perunasoseetta. Joilla aamulla oli tuo jokivarressa ollut peilin jäällä tiet. Näillä on lähinnä mitään 4 jälkeen. Liikenteeseen, niin se ei vielä silloin satanut mitään, mutta se on sitten pikkusen sen jälkeen alkanut vettä vihmemaan. Ne on siellä katun tiellä ajatellut aatoja. Täällä kun ei ole tohtineet aihe. On sitkas, on tuossa tuo kelo. Tuo jos ei nää tällä myrskyllä meen nurin, niin ei se on niin paljon edes zoomattua tuolla. Mutta. Melko lailla heiluutus. Maanantaa aamua sitä. Aamu. 3:10. 13:08 on kello. Siinä 3 kuormaa tukkia liipasi alakulämmöksiin. Nyt havui. Havuja tuonne rantaan päin. Kahan saapin syöttyä tämä appe. On kauhea vinkka, helvetti kun näinkin pieni koppi kuin tämä, niin mennään matkalle. No niin. Puhukaapa nyt. Ai. Siihen vielä 9 tuntia pullossa olleet juhlamukaat, niin passaa se olla olemassa. Lemmonen. Pitäisikö ne lähteä sestomaan? Panen pumppu päälle, niin se vähän. Ei ku tuosta kunnaa. Pannaan vähän jengoja tuohon. Oon ärsytuu. Saa nähdä tuleeko tästä perkele taas kuori.
Joo. Pannaan nyt tuu kätiin. Katohan, niin se on virhehomma nyt levittää nämä kettinget, siitä ei ihan taas kuorma tuu. Sehän viimeksikin kyllä vähän näytösteli, että... Oi God. Oliko ne vieterit allalla on? Voi helvetti mikä tuu! Joo, ne on... Tuo auki käytti tuota pyhän aikana. Siellä oli kaikki niinkö pitiikin. Ilmeisesti tuo varoventtiili on väärin. Sokkiventtiili. Minäpä sammut. No niin! Niinkö jäi perkele kaakosäätimelle tuu? Sen vertaa muistan. Uikoo! Mä en oo henkeä salaavata kun... Puhaltelee voimakkaasti. Katsotaan minne se näyttää. Tutu. Ja se on vähän löysällä tuo kun minä... Eilen irti se kun minä kelekalla kävin ajamassa. Vähän kuvaa otin siitä mun vittuista. Ei tää tullu mitään. Mitään koko kelekka on. Melko on kuivan kuulonen hissi. Miten se ovi on? Nyt kuunnelkaa. Se oli vaakan nollaus. Vaakan nollaus oli se. Tekin ei tarvita, kun ei muutama kilo olevan. Muistoihin ei oo koskettu. Hyvä, ettei oo koskettu. Se on hyvä, kun tietää suunnilleen, mitä nämä painaa. Viimeksi oliko tästä... No sillä Roneella kuvasi sen kuoro. Se ei ollut ko 7-3 ja mitä se oli koneen päällä. Mä tein tämmöisestä pätkistä nyt paljon enempää tuukka. Tervan on vähän eteenpäin painaa tuohon, jos sattuu tosiaan. On vielä nilippukeli tuolla kotimaisemissa. Kävin minä 50, eikö? Kävin minä eilettäni pikkullekin. Olisiko hurjat 60 kilometriä tullut kelekalle? Päristelty. Sitä varmaan todellista matkaa ihan niin paljon on, kun on huuattanut tuolla umpisessa. Ei sitä kyllä ole pohjia, niin ei minkään verta. Aivan menneen... maita myöten. Tornionjoelta, kun kovalle maalle ajoin sinne rantaniitylle ja sinne, niin heti nousi keula pystyyn, kun siitä että lähti pois, ettei jäätä enää ollut pohjana, niin aivan pohjia myöten kahlaa. Kato, siinä on joku koivu. Koivun pätkä.
sinne se meni, sehän meni kettinkien päälle tietenkin siihen. Varmaan on haitalla, ettei tämmösen tuonne, kun ei tukku tuonne. Pikku pötikki. Perjantaina oli vähän, tai mulla sattu kameraa vehkeet sattuna, en ottanut matkaan. Perjantaina olisi ollut vähän huoltoremppahommaa siinä, kun alle ajousuojan raavan putken vaihon yhden. Ja sitten oli se yksi lankku, sivulaita oli tuo alumiinilankku, niin irti. Tää tullut läpi, puntti mennyt siitä. Semmoista pientä näpertelyä ja viksaa. No. Mitä se tuli? Pari päivänä vissiin piti tämmöstä olla. Vähän niinkö suojan puolella. Toivottavasti ei ainakaan venkas enempää ala tolskaamaan. Se oli tosiaan aamulla, niin aivan peili jäähän mennyt tulla matarengistä ylöspäin, niin tietysti. Luonnollisesti tiehoitoporukka, niin ei niinkö mitään ennakkohommia taas ole tehty. Se on kyllä sanottu yksi surkeimmista hommista tullut. Hyvin hoitaa kyllä tiet sitten, kun ne lähtee, mutta se ennakointi. Sitä ei ole niinkö näillä mestareilla ollenkaan. Lähetään silloin, kun sitten vasta kun paska on housussa. Niin oli tuon kuivajauspätkä noin ikkästi, silviisi ja tolviisi. Aivan vohkaisee välillä melko kovaan kuuloisesti tuo tuuli. Ei varmaan heti kuulu, kun se tuu mikrofonin kautta. Melko lailla suhauttaa aina väli. No. Silleesti. Annanko vielä tolleesti tuonne toiselle lajalle? On paha ainakin. Täyden näköinen. Noin, just noin. Tuota en suunnitellut ihan.
Helvetti, kestä oikein tolopan nokkaan laittaa puitakaan, nehän tuuliin vie vitusta. Ehkä se taas vöönituuli ja mitä ne oli. Turskan pyytäjien vuoren yli, eikä se pitänyt puhallella. Niin sanoo minä joo siitä. Pankosiirtäjä hommasta. Sokki. No minne se valluu tuo puhe? Sokkiventtiilin vaihto. Seuraava operation. Sillä on tietenkin joku varmaan 20 paarinen. Voi helemon pelti, nyt se meni tuota. Väärään nippu. Mä yrittänyt, että minä tuota vähäkään, että pitääkö se sinne päänkään paikkaan sattua. Eli kyllä tuossa tukkia kun ajoin, niin ei kyllä hirveetä. Varmaan monia tai satoja kiloja tuo kärry valehellut. Tai kärryn paino vaan heittänyt. Mitä tsiikasin. Eihän sinne tuonne jäänyt mitta, että se on menossa tuota pankolta pois. Ei. Onpa siinä tuossa sahalla raakitukkeja, niin niitä saavi ottaa tuota siitä. Täytöksi, jos ei tästä tuu täytten. Tuossa päätielläkin on kuituja, mutta se on niinku pitää lähteä lähteä väärään suuntaan täyttämään. Ja, no ei niin tuossa, kun me tästäkin tulee ulos, niin puolen kilometrin päässä tuossa suoralla, mutta se pitää käydä. Missä on, kun sitä katsotaan monta kilometriä ajaa tuolla ohi, että saapii käännettyä ja se on vähän tuota kuorman kanssa, että saapiko jos on käännettyä. Minä otan tuosta sahalta raakipuita sitten. Täytöksi. Siinä mielessä hyvä, kun tuon sahan ajot, niin saavi ottaa niitä siitä pahimmolle jäävi vaijaksi. Että siinäkään aina tietenkään niitä on, niitä raakilaisia, mutta aina kun on, saavi täyttää.
varmaan tarvitsen olla, että jos tarvitaan ottaa, niin puoli nippua. Ei juuri sen enempää. Leimapuita taaksepäin on niitä tuossa. Näkyypi ole. No, ne näkyy sosiaalinen media räjähtävän taas autohommissa, kun tää tulla kuljetuspuolen sivustoilla. Vaijausylinterinen oli esitellyt 780 heppasen ja kamerapeilit sun muut. Viime viikolla tuli vastaan ja minä johtajan kanssa olin puhelimessa. Minä että milloin on Volvolle kamerapeilit tullut autoon. Johtajakaan niitä on vielä tullut. Niitä on. Minä että ihan varmasti oli Volvoja ja kamerapeilit. Tuli tuossa. Tärännöstä vähän matkaa tuonne Joppalliin päin, niin siinä tuli vasta Jällivaaran risteyksessä. Kahtoi jo sitä muotoja. Minä että on ihmeellisen mallinen kyllä tuo keula. Minä että entistä rumeempi tullut tuosta. Niin no selvisi ihan se, että nehän oli, miten se oli, 24 senttiä, kun sitä oli tuotu eteenpäin niin keulaa. Tämä on samanlainen semmoinen mulukoilijan näköinen kuin Mersu ilman karjapuskuria. Se keula möllöttää sille. Ennen oli semmonen lörppähuuli. No. Totta, ne on Adblue ja EGR ja sun muut viat jo saaneet niistä tästä kehitysmallista pois. Tuntuu vielä moni kulettava sen takia, kun verstalla niin. Se siitä. Okei, nää paukutella isommin pieksää tuota korallisia. Vaakaloinen käytössä, niin kehtaa tuota. Aikaisemmin kun se oli tuota rako ummessa, niin tää kesti vähän reilummin tömpsäntä ja pamautella. Siinä on 17 donaa. Sopikaa se tuo paksu tuonne kyllä laittaa, jos laittaa tuon. Häh? Miten meillä käy? Tuosta otetaan nuo ruikulat pois ja sitten pannaan tuolta tuo. On kauhia tuun! Voi herrane a! Aika lähtee kato ihan tuosta kun pikkusen. Ihan lähtee veti vaakatason lumi tuosta puista.
On, on kyllä arktinen keli. Pannaan mä sen siihen ja loput kirjeeseen sitten. Älä te siinä sen verran vaakatasossa. Ehkä tämä kohta ei jaksa kääntyäkään, kun tämä nosturi puomi. Sen verran voimakkaasti vohkas. On kyllä. Jaksaanko sitä? Oh! On vähän sen verran rahoittu, että tuota... Kuulet teillä ala ritisemään ja ratisemään. On ihme, jos ei tuolla männikössä, niin mene yhtä puuta nurkia. Ja ainakaan tässä niin nyt silmällä näe, että olis tuota... Konkeloita tuolla. Justi se on harvennettu tuo. Nyt nämä puut siltä on kattokin tuosta. Ei ainakaan tästä näe, että olis tuota... Nuri ainuttakaan puuta. Melko luokolla ne käypi nuo, kun melko tuosta kunnan riukumäntä, vaan melko sitkasta puutahan se on tullut. Lapin mäntyt, ei se ihan pikku kummasta tuota katkia. Millahan viimeksi on tämmönen myräkkä on? Mä otin niin sähköt on poikki. Meidän kylällä ne ruukkaat vähäkään tuulle, niin aika herkästi niin mennä sähköt poikki. En tiedä mikä helvetti siinä on. Mä tilasin itelle tuon muuten tuli tuosta nyt mieleen tuosta sähkökatkohommasta. Sen Vevorin diisselilämmittimen, mitä ne mainostaa nyt tästä. Eihän se maksanut 8 kilowatin tuota lämmitin, niin niin normihinta oli 1300, pikkusen alennusta saa siitä vielä. Semmosen 12 volttisen minä, että saapi tuot. Perttiä lämmittää, saatana, jos se sähkö ja alkaa kovilla pakkasilla katkomaan. Pannaan mä nuo pätket tuohon muihin päin. Oho! No, miksi se nyt on? Ei kyllä kallis oo diisselilämmin, jos se vaan vähänkään toimii. Saapi tallissa kuitenkin jotta touhuta, kun saapi sillä vähän puhaltaa lämmintä sinne. Ei se mikään visu se talli on, mutta tuota... Mutta kyllä minä luulen, että se vähän aikaa kun aina antaa pöhöttää, niin sen verran se lämpi ja se talli, että tuota... Oho, nyt ei oo tolopan takaa.
ostaa tos. Tukikoepia. Tuntuu rynksyttelee. Nää ei ole vähän lotto siitä puolinippua, joutuu raakitukkia ottamaan. Ei ihan puolta nippu, varttinippu ehkä. Varttinippu joutuu ottaa. Venäläisissä elokuvissa. Mistähän se sekin on tullut, sekin sanonta? Ei ole tullut hirveästi venäläisistä tuotantoja, joka ikinä katsottu. Niin vaikea sanoa, että tuuleeko niissä sitten aina. Kai niissä tuuleeko se kerran semmonen sanonta on olemassa. Ei helvetti. Porakaivotkin kaattuu tämmöisellä tuulella. Kummin päädyttääkö se tuota? Vähän tuota tasaata. Ei ihan vartti nippuakaan tarvi laittaa. Hyvä, ettei lasista tuu läpi nuo lumeet. Vieläkö sinne jää tonne kinoukseen, kun on niin moneen mittaista puuta tässä. Ei tuo satana sama koivu on tuossa, takaa tähän menemään tuota. Kyllä ei vaan pitää käydä hakemassa lisää, jääpä se niin pahimmolle vaijaksi. Ei kun vielä meni väärälle puolen tuon leukat. Eikä ne mukaan enempää ollut. Miten se satana näytti niin kuin se kourallinen ollut tuossa? Katsotaan kun minä väärin. Eipä panna tuota lumimätikkää tuonne reunalle, että se ei tipaa siitä. Tai jos se tipahtaa, niin ei aiheuta mitään tuota. Katastrofaalista. Noin. Panna tuota puhaspuu tuonne laittaa. Noin, ja missä ne oli ne ketiinkin tuossa? Paksun lumikasa sisässä. Katsotaan, onko kettinkin vaakatasossa, kun nostaa sen tuonne nivun yläpuolelle. Ei sen verran, ei kovaa tämä tuuli. Kovaa estämää tuuli, kun ei kettinkin lepaa.
sillä lailla ja tolla lailla. Tuore piti ottaa tuosta vielä pois. No sinnekö jäätalopan taakse nyt tynkä? Semmo. Oho. No mutta puhe elin tuonne. Tissitasku. Siinä on koivet on ylhäällä. Ui kauhea. Katsotaan saa tätä saatana ovea edes kiinni. No joo, minäpä tuota... sijoskelen ja... käyn siitä sahalta täyttämässä, siinäpä ei kehtaa kuvata. Ei vittu, kateen. Kyllä ne vähän yrittää niinku ohkaista tuota. Vähän ohkaista tuosta valli yli. Herranen aika, että nuo on taipuu nuo männit. On se kyllä ihme, että jos nuo ei mene poikki. Poikki tai kaahi. Joo, ja nehän oli tosiaan resupentin vaalitkin teillä siellä. Toispuoli jokke. Saa nähä, jos Haavisto on resupenttinä, että tuota. Kuin valtava katsojamäärä se on itsenäisyyspäivän kättelyssä. Puolison kanssa siellä tuota. Eikö kättä väännettiin vaan. Tässä on sen näköistä männikköä, että nämä saattaa kaattua tästä. Oi helvetti, minkälaisia oksia on tullut tänne tielle. On kauhea sotku tuolla metä. Näkyykö se tässä kuihissa? Ei oo koskaan päälle kaatunut onneksi puuta. Kun kuorma ollut esimerkiksi tekemässä, mutta on kaatunut sillään puuku tuolla etelässä silloin niin. Että on tuota semmoista isoa kuusikon laitaa ajanut. Meni mettätie kuusikon laijassa siinä hakkuakereunassa niin jumalaton kuusikko oli siinä vasemmalla puolella niin. Peilistä näin, kun kaatui semmonen. Liki, mitähän tuo oli? Olisikohan tuolla joku 40 senttinen tyvellä. Se kuusin. Ei mullakaan moottorisahaa ollut. Vaan koneet oli onneksi siinä puolen kilometrin päässä. Niin minä kysyin, että onnistuuko se, että käytti sahaamassa sen kuusen sieltä pois. Että ilman muuta, niin ne kävivät tuota... mikä se oli? Ekologihan se oli. Ekologilla turraattamassa se lyhyemmäksi. Ja on sieltä niin hullutunut, kun minä eli kato mehtää. Ne on tyhjänetin, niin minä olen silloin mehtä. Mutta helvetti tuommoinen kohallekaan. Mistä sitä tietää mitään? Eihän se...
hyttää niin sillä läjä tulee lommoja ja muuta, onhan siinä oksaa, mitkä vähän niin vaimentaa sitä vauhtia sitten, kun se alkaa vastaamaan johon. Niin. Mutta kyllähän se lommoa tekee. Oksia pahimmolle, niin nehän saattaa lasista tulla työntyä läpi, niin nehän saattaa johon niin kylestänä mennä läpi joku oksan tynkä. Kolokitaan 8 tonnia painaa kärry, eli se taisi olla 31 tonnia vähän reilu taisi olla vaakalla nyt, jos vaan pitää paikkansa. En hoksanut kahtoa tuota. Auramies on tänä aamuna käynyt täällä, vaan tuota, hyvin se pysyy vaan tämä hiekka täällä. Viime viikolla levitin tähän mäkkeen tämmösen pikku, ei tämä nyt mäki, mutta tämmönen pikku nikaran. Niin. Hyvin on pysynyt, vaikka se on aurolla vetänyt tuosta yli. Tulee meille, tilattiin suolaa lisää, saatana. Ennen kuin mä jäätyin nämä hiekat pikkusen kovempi pakkanen tulleen. Niin pyssyy vähän parempana se. Se tulee etelässä, niin minä en tiedä paljonko oli ollut perkeleistä suolla niissä hiekossa. Mitä kun jonkun hiekanjyvä otti ja kielellä kokkeli sitä, niin poltti oikein kieltä, oli niin voimakas suola siinä. Pannaan vähän lisää suolaa tuota siihen meidän hiekotushiekkaan. Ja se alkais pysymään tuota. Pysymään tuota irrallaan tuon. Semmosta. No, minäpä lähden tuota työnnettelemään tuohon sahalle. Katastellaanpa, jos vaan täältä nyt myrskyn keskeltä selviä sinne, että ei mitään ole puita tiellä. No niin.